Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite. Nyt kun ollaan suuren maailmansodan äärellä, niin on hyvä varautua. Tossa on varautumisjutut, mutta ajattelin ostaa lisää. Paljon säilykkeitä, proteiinia se tarvitsee. Lisää rasvasta tonnikalaa öljyn kanssa, niin tulee kaloreita. Laskin kalorit ja niitä on riittävästi. Niitä on niin paljon, että jos tulee ummetus, niin sitten ainakin pahimpaan kriisitilanteen riittää vettä. 15 litraa, tämmönen kokoon taitettava juttu. Ja sitten kaikki normot tietenkin oli hamstraamassa siellä juttuja. Mä en ymmärrä, miksi normot hamstraa juttuja. Mä ostin nötkötit S-Marketissa, ihan viimeiset, aivan viimeiset. Hamstaraajat on ihan perseestä, kun ne vie muitten ruuat. Sitten sähkö- ja radiojutut. Paristoja on ostettu. AA-nimhejä. Piltemon epoksia. Minkä takia mä tän nostin? No ostin. Oho. Hups. Minkä takia mä tän nostin? No ostin kuitenkin. Lisää AA-paristoja. Tulitikkuja, AA-paristoja, ei kun nää on A-paristoja, tässä on AA-paristoja, paskat, nää on AA-paristoja, nää sopii noin pienimpiin vehkeisiin, jotka mä esittelen kohta. Lisää tulitikkuja, tällä kertaa isompia, tiedä mitä tässä pitää sytyttää, mitä kokkoa, siinä vaiheessa kun rupeaa tulee kylmä. Ja sitten Bilteman akku, 12 amperituntia, joka ei lue tässä, eikä tässä, eikä tässä. No, missä se lukee? No ei se lue missään, mutta kyllähän mä nyt tiedän, mitä mä Biltemasta ostin. Ja sitten on älylaturi, jolla voi ladata näitä. Siis laitteita, jos on vaan 12 volttia jossain. Mut ne voi ottaa tosta, mut milläs tota ladataan sit taas? No ainakin on valmistauduttu tän verran. Maailmansodassa on tärkeintä, että saa uutisia. Tässä on maailmanradio, paitsi että lyhyiden aaltojen alue on aika ankea. Sitten löytyy tämmönen hätäradio. Hätäradio, jossa on aurinkopaneeli. Mä en ottaa muovia näköjään vetänyt vielä pois. Ja sitten tässä on sisällä akku. Siihen saa myös paristot. Ne on noita AA-ta. Ja sitten tässä on veivi. Veivi, jolla pystyy lataamaan tätä. Kuulemma pari minuuttia oikein rankkaa veivausta, niin sitten sen jälkeen voi kuunnella 8 minuuttia radiota. Lisäksi tässä on LED-valo. Ei voimakas, mutta kenties riittää. Mitäs muuta tässä oli? No, tässä on ainakin lyhyet. Ei oo. Normi FM ja keskipitkät. No, aurinkopaneeli, veivi. Siinä vaiheessa, kun homma yltyy ihan hirveeksi, niin sitten ainakin pärjää.
Niin ja USB-laturi, että kun veivaa oikein paljon, niin saa jotkut vehkeet toimimaan. Ja sitten on tämä tärkein, mikä syö niitä pikkuparistoja. Skanneriradu, radio Jupiteru 7100. Tällä kuulee ne kaikkein himmät jutut. Tästä mä kerron lisää. Tällä kuulee aika kuumottavia juttuja. Tässä on niin laaja tämä taajuusalue. Ja niin monta modulaatiota ja niin monta... Niin monta mitä? No niin, on ihan sama. Täällä kuulee kaikki. Täällä kuulee ihan mitä tahansa. Täällä kuulee veturimiesten jutut. Täällä kuulee kaikki vihollisoletetun hämärät jutut ja muut. Tää näyttää aika hyvältä. Joo, mulla tulee toinenkin maailman radio. Mut se on se Lidli halva paska. Mä ajattelin, että mä pistän sen autoon, jos tulee äkkilähtö johonkin. Mihin tästä nyt äkkilähtö tuliskaan? Niin ja sit tärkein, kun valmistaudutaan maailmansotaan, mihin se nyt hukkuu? Biltaman kirves. Jos pitää ruveta sytytyshommiin, kun tulee liian kylmä, ei ehkä sisällä, ei ehkä parvekkeella, niin kyllä löytyy tulitikkuja niin pirusti ja on sytkäreitä ja kaikkea on kyllä tässä. Lisäksi on lennokkihommista tuttuja jytky, liittiumakkuja, tämmösiä. Toi on isoin. Niitä löytyy tää on joku skeidan korjausmaali. Kaikkea löytyy. Sitten on vanha-aikaisia puhe. No näille ei tee yhtään mitään. Tää on ehkä se mielenkiintoisin. Tätä pitää katsoa, käsitellä jatkossa, koska tällä kuulee oikeastaan ihan kaiken. Antenni on töpö, no on se teleskooppi, kyllä se tuosta pitenee. Mutta vähän kiinnostaisi LACB-puhelin, koska sillä voisi paskapostata pelkällä sähköllä. Siinä vaiheessa kun internietteri on rikki ja yliksellä ei voi öyhöttää. Niin siitä paskapostailusta tuli mieleen, että menee Albrecht. Tuote voisi olla hyvä. Mahdollisimman pieni on hyvä, sen saa asennettua skeidaan. Kunnon antenni pitäisi olla. Se on vaan ongelma, että miten se antenni saa autoon. Ja sit kun tää talo on vähän tämmöisessä mutkassa, että täällä ei nyt ihan... Siis tämmöisessä niinku, no ei mutkassa, mutta tämmöisessä niinku sijainnissa, että se on mäki takana, mäki sivussa, mäki toisessa sivussa ja se mistä on avara näkyvyys eteenpäin, niin no siinä on taas talo. Jotain tämmöisiä pitäisi kyllä, taas tuli tätä kuukien paskaa. Ei ollut kuukien paskaa, vaan alennus. Pitäisikö hommata tommonen? Ei, kun mä varmaan kooklaan enemmän. Kyllä tähän sotaan pitää jotenkin varautua. Suomi voi olla seuraava. Mä käyn näitä sotapsykooseja ja preppausta ja sun muuta suureen maailmansotaan liittyviä asioita vähän myöhemmin. Se elikkä tarkoittaa seuraavia jaksoja. Kuulemiin tältä kerralta. Eli näkemisiin, kun kaikki eskaloituu ja tulee mahtava sota.